Moi ja tervetuloa tähän videoon. Tässä mulla on valmiina jo meikkipohja ja kulmakarvat, joten kannattaa ne tehdä valmiiksi itsellensä. Siitä sitten lähdetään ottamaan tämmöstä erittäin kirkasta pinkkiä luomiväriä. Tää on Sugar Pillin Dolly Pop, mutta siis toki voitte käyttää ihan mitä tahansa, kunhan se on vaan todella todella pinkki. Myös poskipuna käy tähän. Ja mä pistän sitä tähän niin kun nenän kaaren päälle kautta vähän tuon silmien alle. Mä halusin, että se näyttää semmoselta, tiettekö, extreme anime punastukselta. Ja joo, siksi mä pistin sitä ihan hirveesti just tähän kohtaan. Ja sitten mä halusin koittaa pisteestä vähän niinku tonne ohimoille myöskin, että se ei ole vaan tuossa keskikohdassa. Sitten mä otin sinisen, minkä nimi on After Party, ja mä pistin sitä vähän näihin pinkkien väliin. Ja kun hirveästi nauratti tämä minun tämänhetkinen kasvumaalaukseni. Ja sitten mä menin tänne kulmakarvan päälle, myös sillä samalla sinisellä. Mä vähän yritin tehdä semmoista, tiedätkö, naamiomallia, tai semmoista niin kuin silmänaamiomaskimallia tästä meikistä, että tää tulisi vaan sille alueelle, eikä niin kuin vaan koko kasvoille. Sitten mä yritin tuolla pinkillä pikkasen häivytellä niitä toisiinsa, mutta tää on onneksi semmonen meikki, missä ei tarvi olla hirveän tarkka näistä häivytyksistä, ainakaan tässä kasvuosuudessa, koska se on jotenkin niin paljon kivemman näköinen, kun se on vähän sekalaisempi. Sitten mä otin semmosen luomivärin kuin Poison Plum, joka on violetti, ja mä kävin sillä nuo ohimot. Ja sitten mä kävin tavallisesti niin kuin mä varjostaisin normaalilla varjostusvärillä, niin poskiluun alta ja myöskin tältä leukaluun alta. Ihan vaan, että saadaan syvyyttä näihin mun läntteihini. Ja mä halusin myös varjostella pikkasen tuolta huulen alta, että sekin näyttäisi vähän niin kuin isommalta. Sitten mä otin vähän pienemmän siveltimen ja kävin myös noin nenän reunat, koska mä halusin varjostaa vähän niitäkin. Mun mielestä auttaa, jos tuolla kulmakarvoissa on alla jo vähän jotain kulmatuotetta, niin sitten nämä luomivärit tarttuu siihen paremmin. Eli mä laitoin tuota violettia ja sitten myös etuosaa vähän pinkkiä luomiväriä, että niistä tuli värikkäät. Tässä on kaksi glitteriä, minkä kanssa mä vähän mietin, että kumpaa mä käytän, mutta mä päädyin sitten tähän siniseen. Mä pistin tänne alle ensin samaa sinistä tähän silmän niin kuin sisänurkkaasta puoliväliin asti. Myöskin tuonne alapuolelle. Ja sit mä otin sitä violettia ja mä pistin sitä täältä ulkonurkasta puoliväliin asti. Ja totta kai vähän häivytellään sieltä luomivausta.
Sitten mä käytän tämmöstä Mäkin Brush Black Brush Stroke Lineria, millä mä tein tämän siiven itselleni. Ja mä laitoin nyksin glitter gluuta tai glitter primeria siveltimellä ja sitten mä laitoin sinistä glitteriä siihen päälle, niin se pysyy todella hyvin. Sitten voitte laittaa tekoripset, mitkä haluatte. Sitten poikkeuksellisesti mä käytin näitä Kat Von D:n highlightereita, mutta toki tähän käy mikä vaan metallinen sininen luomiväri. Mutta mä käytin tätä Kat Von D:n Illuminate-palettia tai mikä ikinä tää nyt olikaan nimeltänsä. Sitten mä otin valkoista bodypaint-väriä ja mä tein pienellä siveltimellä tommosia niin sanotusti tähtiä ihan vaan ympäriinsä. Tosi epäloogisesti ympäriinsä, eli en ajatellut ihan hirveästi, että mihin mä niitä laitan. Ja sit mä tein pari tommosta isompaa tähteä. Tästä ekasta mä tein vahingossa melkein niin kuin lumihiutaleen, mutta piirsin tuohon näitä pari kasvoille. Mä en halunnut tehdä näitä liikaa, että sit se ei olisi liian täydennäköinen. Sitten jostain syystä mun teki mieli ihan hirveesti piirtää puolikuu tähän keskelle otsaa. Voi ehkä olla jonkin sortin throwback tuonne mun teiniaikoihin, kun katselin paljon Sailor Moonia, niin mulla oli niin anime-olo. Ja sit mä pistin mustaa kajaalia tonne silmän sisäosaan, että silmät olisi vähän niin kuin intensiivisemmät vielä. Sitten mä halusin käydä tuolla sinisellä ja violetilla luomivärillä ton toisen puolen tuosta kuusta, koska mä halusin, että sillä on vähän niin kuin varjoa siellä takanansa. Niin siksi mä tein tuommoisen pienen sinivioletin varjon sinne tämmöisellä kynäsiveltimellä. Ja sitten mä tein sen saman noille isommille tähdille. Sitten mä aloitinkin tekemään tätä mun dekoltteetani, koska mä halusin tehdä sinne myöskin jonkin verran bodypaintingia, niin mä kävin noin samat luomivärit laittamassa tähän mun rintakehääni. Mä vähän varjostelin mun solisluita ja sitten tosiaan pistin pinkkiä siihen niin kuin korostusvärinä. Eli sininen oli varjostusväri ja pinkki oli sitten korostusväri. Ja sitten mä teinkin tähtiä taas samalla tavalla. Ja mä halusin tällä kertaa tehdä mun oman tähtikuvioni, mikä on siis kaksonen, niin mä googletin, että miltä se näyttää ihan oikeasti tuolla niin kuin taivaalla. Ja sitten mä piirsin sen tähän mun rintakehääni. Thank you.
Sitten mä piirsin sinne sekaan tommosia pieniä random tähtiä myöskin. Viimeisenä mä käytin mun huulini tämmöstä Nyxin Cosmic Metal Slip Creamia. Mä oikeesti metsästin koko tämän kuvauksen ajan tuota kyseistä väriä täältä mun laatikosta, mutta mä en löydä sitä, joten mä kirjoitan sen tuonne infoboksiin. Ja sitten mä rajasin mun huulet Nyxin rajauskynällä, jonka nimi on Run the World. Kiitos kun katsoit. Mä rakastin tehdä tämmösen todella värikkään luukin pitkästä aikaa ja sai oikein maalata kokonaan, joten suosittelen kokeilemaan. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!